KK ja Karlsson vääntävät ja saavat pientä painetta sinne S-alueen kulmaukseen. Hyvä peli, siihen loistava laukaus. Andrei Hakulinen siirtää KK 0-1 johtoon. Ja näyttää, että ei se leijona kutsu ihan mitään huuhaa juttua ollut, vaan tahti pysyy. Myös liigan puolella Andrei Hakulisen loistava laukaus. Ja näin siirtyy vierasjoukkueen johtoon Hakulisen kauden 11 osuma. Ja pistepörssissä viidennellä sijalla oleva Hakulinen näyttää siinä kyllä sitä, että laukaus lähtee aika lailla napakasti ja nopeasti. Hieno peli myös Erik Karlssonilta. Ruotsalaissentteri tarjoilee ja tarkka, kova ja nopeasti ennen kaikkea. Suoraan syötöstä lähtee tuo Hakulisen tykki. Puolustaja. Tässä tulee ensimmäiseen yrityksensä, sieltä tulee välittömästi toisen erän alkuun tasoitusmaali myös tähän otteluun. Aleksi Rekonen 22 sekuntia ehtii vasta erä vanhentua ja Rekonen kauden neljännellä maalilla tuo ässät tasoihin. Se kyllä näyttää, että menee pikkaisen helposti nyt Juha Järvenpäälle tämä maali, mutta yhtä kaikki Rekonen jatkaa pisteputkensa kolmen ottelun mittaiseksi ja tekee kauden neljännen maalinsa. Se on Ässille juuri sellainen alku toiseen erään, mitä se halusikin. P-pisteen takakaarelta lähtee laukaus. Tiivola jättää kiekon kärjelle. Kärki laukoo tolpassa, käy ja jatko tilanne sisään. Hienosti Jarno Kärki seuraa oman riipaudinsa. Ja räppää Ässät tässä ottelussa edelleen. Se on jo kärjen 14 osuma. Maalipörssinen kakkosnimi näyttää siinä ensin sitä vihaista rannen laukausta tolpasta kimpoon ja suoraan omaan lapaan. Ja tarkasti sitten tyhjänä ammottavaan rysää kiekko. Näin siinä ei jää sitten epäselvyyttäkään. Siinä alkaa erikoinen sekvenssi. Ässät välittömästi sitten kiekko toiseen päätyyn. Salminen tulee siinä sitten. Tiivola kärki, kärjen paikka. Seuraava paikka, kiekko edelleen pelattavissa siinä maalin edustalla sitten. Kiekon repussa, näin Ässät siirtyy jo 3-1 johtoon. Ja ykköskenttä jälleen asialla. Tällä kertaa se on Peter Tiivola, joka sutii väkisin kiekon sisään siitä maalin edustalta. Hetke se näyttää siltä, että Juha Järvenpää saa jo tilanteen kontrolliin, mutta mitä vielä? Peter Tiivola, se on toinen tehopiste hänelle tänään. Ja Ässien ykköskenttä iskee lyhyen ajan sisään toisen maalin. Killinen vääntää, mutta niin siellä vääntää myös Strömberg. Ulander poimii siitä kiekon itselleen. Ässät saa sen nopeasti ja seuraava paikka siinä. Jouka Juhola 4-1. Ja nyt vaikuttaisi siltä, että Ässät karkaa tässä kolmannen erän 4,5 minuutin kohdalla. Karkaa jo tavoittamattomiin kolmen maalin johtoon. Jouka Juholan toinen maali kauden neljänteen otteluun. Joten maalivire on varsin mukavaa. Toisessa peräkkäisessä ottelussa Jouka Juhola onnistuu nyt maalin teossa. Viime kaudellahan mies teki 19 otteluun 2 maalia ja nyt 4 otteluun 2 maalia. Pajet kääntää vasempaan laitaan. Pitkänen purjehtii alueelle. Mutta Pitkänenkin tänään aika lailla näkymättömässä ollut, mutta ei ole enää. Ja sieltä se laulaa Malte Strömvallin tykki. Ja näin KK tulee kahden maalin päähän. Malte Strömvall, pistepörssin ykkösnimi, paukuttaa siitä kauden 17 osumansa. Ja KK ilmoittautuu mukaan karkeloihin. Tämä tehokaksikko Pitkänen ja Strömvall, se jatkaa siitä, missä se on, tai mitä se on koko kauden aikana tehnyt. Vai onnistuuko Ässät sitten niittaamaan lopullisen niitin tyhjään maaliin? Siinä on Salmisen paikka, Salminen laukoo ja näin se menee kiekko maaliin. Ja hetki sitten toisessa päivässä se oli todella lähellä, mutta nyt sitten Sakari Salminen päättää tuon maalittoman jaksonsa. 7 ottelun mittainen maaliton putki katkeaa osumaan tyhjään maaliin ja se on Salmiselle samalla kauden 9. osuma. Joten Ässät tulee tämän ottelun voittamaan, se palauttaa tuon 3 maalin johtoasemansa.